Vaihtoehto EUlle -tiedotuskeskuksen kannalta elämme mielenkiintoisia aikoja, kun Suomessakin on väitetty, että eri tavalla eurokriittiset, EU-kriittiset voimat saavuttivat vaalivoiton. Suomen EU-kaudella työpaikkojen ja työllisyyden kehitys on ollut negatiivista, kuten jokainen tietää. Samalla se on heijastunut yhteiskunnan tulopohjan kuihtumiseen, kun yhteiskunnan tulot ovat koostuneet lähinnä palkkatyön verottamisesta. Vapaa kilpailu ja markkinatalous, jotka ovat Euroopan unionin ainoat varsinaiset perusarvot, on jatkuvasti lopettanut tai siirtänyt Suomesta pois työpaikkoja. Samaan aikaan EU-alueen vapaa maahanmuutto on tuonut monille aloille ulkomaista halpatyövoimaa, joka on syrjäyttänyt suomalaista työvoimaa joukkomitassa työttömiksi ja siten työttömyyskassojen ja veronmaksajien kustannettaviksi. Sama kehitys on jatkumassa entistä kovempana. Yhteiskunnan roolia työnantajana yritetään myös supistaa entistä enemmän niin Euroopan unionin kuin maamme hallituksen toimin erityisesti ideologista syistä pois kilpailemasta yksityissektorin kanssa. Nyt tähän palkansaajapuolen kurjuuteen ollaan sovittelemassa lisäksi palkkojen ja työehtojen leikkauspuheita. Euroopan unionin komission Suomeenkin kohdistuvalla budjettikurilla ja Suomen väitetyllä pidemmän aikavälin kestävyysvajeella luodaan suorastaan hysteeristä mielialaa sille, kuinka nyt on suorastaan pakko leikata yhteiskunnan palveluita ja jarruttaa yhteiskunnan kehittämistä ja siinä sivussa samalla leikata myös palkkoja ja huonontaa työehtoja. Media yrittää samalla muokata kuvaa, kuinka suomalaiset ovat yksimielisiä sekä palkkojen ja työehtojen että yhteiskunnan palveluiden leikkaustarpeista. Kaikki nämä toimet kohdistuvat samalla myös suomalaista työehtosopimusjärjestelmää ja työehtosopimuksia vastaan ja samalla ammattiyhdistysliikettä vastaan, jotka molemmat eräillä osin yritysmaailmaa nähdään vapaan kilpailun rajoittajina. Aivan samalla tavoin kuin työnantajat kautta historiansa, niin myös Euroopan unionin suhteessa Suomeen ja sen kansaan ei tunne sääliä tai ymmärrystä suomalaisia kohtaan, vaan ne molemmat ovat valmiit jatkamaan vallan ja etujen keskittämistä itselleen niin kauan kunnes ihmiset ja kansa nousevat vastarintaan ja sen estävät. Nyt on aika yhteistyössä käydä näitä työnantajien ja Euroopan unionin pyrkimyksiä torjumaan yhdessä vallankeskitystä ja palkanalennuksia vastaan.